No niin, tervehdys taas ja tässä on Raimo Hyvärinen ja nyt käydään läpi sitä varsan opetusta siitä puolesta vuodesta siihen vuoteen, että sillähän on se puolen vuoden ikäisenä, niin sillähän on se vierotuskin sitten eessä, että niin käydäänpä sitäkin läpi sitten että miten se tapahtuu, että niin voidaan vähän kerrata sitä ensimmäistä puolta vuotta, että sehän on varsalle tuon ikäiselle, niin sehän on täynnä suurta hurjia hetkiä ja oppimista ja kasvua ja uusia kokemuksia, että niin tässä jaksolla keskitytään sitten siihen vierotusiästä siitä 6 kuukaudesta siihen vuoteen, että voidaan vähän kerrata sitä ensimmäistä puolta vuotta, että nehän oli varsalla ja ihmisellä niin semmoista tutustumisjaksoa, että niin siinä iässä on tärkeintä se lempöys ja säännöllisyys, että se varsa tottuu siihen ihmisen kosketukseen, ääneen ja läsnäoloon ja riimuun ja se on semmoista totuttelua, jalkojen nostelua, harjataan rauhallisesti ja se varsa kokee sitten, kun sitä käsittelee, että se ihmisen seura on sille turvallista, niin ja sehän on hirveän utelias se varsa siinä tuossa iässä ja ensinhän sitä tosiaan opetetaan sitten kävelemään siinä emän rinnalla ja sitten sievästi yksin että se oppii sitten pikkuhiljaa, että niin sitten sitä totutetaan siinä samalla uusia ääniä, esineisiä tilanteisiin sen varsan tahtiin ja sitten lähestytään sitä vierotusta, kun se on se 6 kuukauden ikäinen, niin se varsa opettelee olemaan ilman emmää aluksi hetken kerrallaan ja sitten ne talutustaidotkin vahvistuu, kun sitä pitää siinä talutella ja hoitotoimenpiteet vahvistuu, kun loimien pukeminen ja jalkojen nostelu ja tämmöinen, niin ne alkaa sujumaan entistä paremmin sitten siinä, kun se on vierotettu ja kun sille on jo tehty sitä hommaa. Että kun se vierotetaan sitä emästä silloin 6 kuukauden ikäisenä suurin piirtein, niin sille on tärkeää luoda turvalliset ennakoivat rutiinit, että se päivittäinen käsittely, talutus ja harjaus ja tämmöinen on rauhallista ja johdonmukaista, niin kyllä sitä hyvää tulee. Ja varsahan kehittyy silloin tosi nopeasti, että niin 9-12 kuukauden ikäisenä sitä on jo taluteltu ja kävelytelty siellä ja se osaa jo sen tehdä hyvin ja kun me ollaan sitä varsasta asti sillä lailla opetettu, että niin sehän on se tärkeintä, että se tapahtuu kaikki siinä varsassa ilman, että se ei koe sellaista painetta ja se saa kehittyä fyysisesti ja henkisesti omaan tahtiin. Ja sitten kun se varsa saa se turvallisen ja johdonmukaisen alun elämälleen, niin sen tulevaisuus sitten, että oli se ratsuvarsa tai ravivarsa, niin se rakentuu sitten vakkaalle pohjalle, että niin se on motto semmoinen, että ensimmäinen vuosi ei ole varsalla kiireiden aikaa, vaan se on kasvuaikaa, että